Moikka! Mun nimi on Iina ja mä opetan Vakka-Suomen musiikkiopistossa klarinetin ja saksofonin soittoa. Tänään olisi ensimmäisenä esittelyvuorossa klarinetti, eli tämän näköinen soitin. Klarinetti kuuluu puhalininstrumentteihin ja tarkemmin eriteltynä puupuhaltimiin. Klarinetti koostuu viidestä eri osasta. Täällä alimpana on kello, sitten on alavälikappale, ylävälikappale, päärynä ja täällä ylimpänä on suukappale. Päärynä on saanut hassun nimensä sen muodosta johtuen, mutta päärynä on klarinetissa hyvin tärkeä osa, sillä sen avulla tämä soitin viritetään yhteen sopivaksi muiden orkesterisoittimien kanssa. Klarinetti soi tämmöisen ruokopuusta valmistetun lehdykän avulla, joka kostutetaan aina ennen soittoa, ja se kiinnitetään tähän suukappaleeseen tämmöisen kiristimen avulla. Klarinetti on hyvin monipuolinen soitin. Se soveltuu todella monenlaisen musiikin soittamiseen ihan laidasta laitaan, niin jazzmusiikin, klassisen, popmusiikin, elokuvamusiikin, ihan minkälaisen tahansa musiikin soittamiseen. Klarinetti on myös siitä tosi kiva soitin, että sitä on mukava soittaa ihan itsekseenkin, mutta myös todella hauskaa on soittaa erilaisissa kokoonpanoissa, muun muassa puhalinorkesterissa, joita meillä Vakka-Suomen musiikkiopistossakin on ihan kaiken ikäisille ja kaiken tasoisille soittajille. Sitten mä voisin seuraavaksi näyttää, että miltä tämä klarinetti sitten kuulostaa. Klarinetissa on todella laaja ääniala. Me päästään ihan semmoisista möreistä, matalista alaäänistä ihan sinne korkeimpiin ylääniin tämän kanssa. Jos otetaan ensin pieni näyte sieltä ihan niistä alimmista, matalimmista äänistä. Eli sieltä klarinetti kuulostaa tältä. Sitten vähän korkeammalta. Ja sitten vielä niitä ihan ylimpiä ääniä. Tuolta kuulostaa klarinetti ihan sieltä alimmista äänistä sinne korkeimpiin ääniin asti. Hae sinäkin mukava musiikkiharrastuksen pariin meille Vakka-Suomen musiikkiopistoon.